Hyvää huomenta kaikki ja tervetuloa Stiina Saharin aamutarottien pariin. Toivottavasti yö oli ravitseva, antoisa ja näit hyviä unia. Muista aamuinen veden juonti, se oli tärkeä rutiini. Meditatiivinen aamuvoimistelu ja chakrojen herätys. Jos kaipaat näistä teemoista omia videoita, muista toivoa vaikkapa viestillä tai kirjoittamalla videon alle toiveitasi. Tänään lähestyvän ystävänpäivän kunniaksi olen valinnut intuitiivisesti 3 korttia, jotka käsittelevät kiintymystä, rakkautta ja ystävyyttä eri muodoissa. Kortti numero 1, joka tulee keskelle, jonka voit halutessasi valita, käsittelee ystävyyttä. Jos haluat valita perhekortin, se on kortti numero 2 ja parisuhderakkautta käsittelevä kortti asettuu 3. oikealle. Vietä muutama hetki ajatustesi kanssa ja mieti, resonoiko sinua enemmän 1, 2 vai 3 kortti. Voit vaikka hengittää muutaman kerran syvään sisään ja ulos. Kun avaat silmäsi, valinta on varmasti valmis. Ja niin minäkin olen valmis kääntämään kortit ja kertomaan sinulle tulkinnan. Aamutarotit ovat käynnissä. Ensimmäinen kortti kaikille teille, jotka valitsitte kortti numero 1. On kortti, joka käsittelee unelmia. Muista siis rakentaa ystävyyssuhteitakin vastavuoroisesti, unelmoida yhdessä ystävän kanssa. Äläkä aina siirrä sitä rakkausenergiaan ihania elokuvailtoja tai romanttisia iltakävelyitä. Myös ystävien kanssa on hyvä unelmoida ja rakentaa ystävyyden uusia sävyjä niin, että ystävyys pääsee kasvamaan ja kehittymään. Kortti numero 2. Kukas valitsi perhearvoja edustavan kortin numero 2? Oletko valmis katsomaan viestin itsellesi? Perhearvoja käsittelevä kortti numero 2 kertoo muutoksesta. Muista, että myös perherakkaus kasvaa, kehittyy ja muuttuu ajan kanssa. Vanhempasi viisastuvat, haurastuvat, lapsesi eivät ole enää suloisia 6-vuotiaita kouluportti avoinna, vaan lapsesi saattavat olla aikuisia, jotka kaipaavat myös itse vastuuta ja tilaa tehdä omia ratkaisuja. Silti perhe pysyy yhdessä, vaikka jokainen perheenjäsen saa tilaa muuttua ja kasvaa. Entäs numero 3? Onko paljon valintoja 3. kortille, eli rakkauden energiaan aamutarot? Katsotaan, minkälainen viesti täältä löytyy. Kortti käsittelee surua ja suremista. Rakkauskin pitää sisällään luopumisia, välillä omasta tahdosta ja omasta tarpeesta olla oikeassa on luovuttava, jotta rakkaus voi kehittyä. Ja välillä suru, luopuminen on rakkauden päätepiste, mikä aina kuuluu siihen ihastuttavaan, riemastuttavaan rakkauden tunteeseen. Luopuminen, kasvaminen ja myös tilan antaminen muutokselle. Et voi olettaa, että sinä ja puolisosi tai sinä ja ihastuksesi kohde pysyisitte tismalleen samanlaisina. Välillä pitää luopua haaveista saadakseen jotain parempaa, suurempaa tilalle. Rakkaat videoitteni katsojat, täällä siis 3 korttia, joista toivon, että kaikille tuli joku oivallus tai ajatus tähän päivään. Jos haluat syvällisempää tulkintaa henkilökohtaisesti itsellesi,
niin silloin soita minulle vaikkapa heti 0700 93009 numeroon tai varaa yksityisviestillä henkilökohtainen puhelinaika tai tapaaminen tai kutsu minut ystäväpiirin illan istujaisiin, juhliin tai tilaisuuksiin tekemään tarot-tulkintoja tai vaikkapa maagiset tarot-iltamat voit kutsua paikkakunnallesi. Katsotaan vielä kertaalleen kaikki kortit ja sitten tehdään tästä hyvä päivä yhdessä. Täällä on taas Tiinan taidetta, jota myös voit tilata, energisoivaa taidetta kotiisi. Täällä on tällainen mystinen kolmas silmä, jonka päällä tämän aamun kortit saavat lepuuttaa. Hei, ihanaa päivää kaikille. Nähdään.